Morjesta. Nämä autoratissa tehdyt videotervehykset on trendikästä aloittaa toteamalla, että ajoin auton parkkiin, jotta en vaarantaisi liikenneturvallisuutta. Mä en tällä kertaa näin toiminut, enkä siksi myöskään näillä sanoilla aloita. Mulla on tässä viikon menovinkkejä 2 kappaletta. Toinen koskettaa tätä päivää, toinen huomista päivää. Kumpikin kannattaa ottaa vakavasti harkintaan ja laittaa kalenteriin. Tänään perjantaina on Soinissa Oivan päivän markkinat Oivaraudassa. Siellä on aika runsaasti tuoteesittelyjä, huipputarjouksia ja mikä tärkeintä, niin tuttuun tapaan A-luokan palvelua. Toinen vinkki koskee huomista päivää. Silloin on Alajärvellä Kuusiston tiellä valmiskotipäivä, muurametalojen valmiskotipäivä, jossa on valmiin muurametalon lisäksi edustettuna allekirjoittanut vahvojen valusokkeleiden puolesta puhujana ja edustajana, ja siellä on myöskin pankin edustus rahoituspuolen asioita ratkomassa ja sisustuspuoli on myöskin esillä, ja sitten on vielä äsken mainittu Oivarauta pihan, puutarhan ja työkalujen ja rakennustarvikkeiden edustajana tapahtumassa mukana. Luvassa on tuotteisiin tutustumisen lisäksi mukavaa jutustelua ja huippumahdollisuus tehdä 10 pisteen talokaupat muurametalojen kanssa. Ja mikäli sää on yhtä sateinen kuin tänään, niin makkaraa grillataan katoksessa. Sisältä voi saada pullakahvit, jos oikein hyvin sattuu. Eli huomenna lauantaina kello 12-15 valmiskotipäivä Alajärvellä Kuusiston tiellä. Nähdäänpä siellä. Moi!